kuorma-auto tuo rakennustarvikkeet. Oi, vesi vuotaa putkesta suoraan tielle. No niin, kuorma-auto juttui kiinni. Kuka häntä voi auttaa? Kaivinkone! Valmista. Kiitos, kaivinkone. Nyt pitää korjata putki. Pysäytetään vesi. Ja vaihdetaan vanha kappale uuteen. Avataan vesi. Ei vuoda. Nyt tasoitetaan tie, jota vesi vahingoitti. Renkata ratti kääntää, aja joka paikkaan, missä niitä tarvitaan. Hei, tänne nyt ne kutsutaan. Nää autot vaan jatkaa, valot päälle sitten matkaa. Ne rakentaa ja kaivaa, kuljettaa ja auttaa, nostaa ja lastaa, järjestää ja siivoaa, hommat hoitaa, ne kaikki sua auttaa. Nää autot taas ääntää, renkata ratti kääntää, aja joka paikkaan, missä niitä tarvitaan. Hei, kutsutaan nyt kovempaa. Nää autot vaan jatkaa, valot päälle sitten matkaa. Mitä tulee vastaan, kaikki kyllä hoidetaan, nää autot sua auttaa. Bye.
I'm